Jos käydään alkuun kierros ja mietitte noita haasteita, mitä datan saantiin liittyy ja minkälaisia digitaalisia työkaluja on käynnissä. Edustiko nämä löydökset, mitä meillä oli, niin nykypäivään tunnistatteko samoja haasteita ja miten teidän mielestä nämä tahtituotannon digitalisoinnin haasteet pitäisi vastata? Lauri, aloitan. Jos mä vaikka aloitan, Tomusen Lauri tosiaan YIT:ltä ja oma tausta on oikeastaan semmoinen, että alusta asti, kun on tahtituotantoon lähtenyt, niin kiinnostunut se, että miten me voidaan skaalata tuommoinen systeemi ihan kaikille työmaille. Ja digitalisaatio liittyy sikäli, että kun puhutaan skaalautuvista ratkaisuista, niin meidän pitää aika hyvin olla se sama sana kuin mitä täälläkin mainittu, eli vakiointi kohdillaan. Meillä on lähdetty työpakettien vakioinnista, eli ihan vaan siitä, että millä nimellä ja millä tunnuksella kuvataan mitäkin työvaihetta riippumatta lopputuotteesta. Ja nyt pikkuhiljaa päästään siihen, että mitä ne tehtävät on, mitä ne materiaalit on, mitä ne suunnitelmat on, koska suunnitelmat pitää olla valmiit, jotta työ pystytään tekemään. Ja tuossa niin kuin huomaa sen, että jos perusprojektilla on vaikka 3000 työpakettia, jokaisella työpaketilla 15 tehtävää, niin se ongelma on nimenomaan se, että siinä alkaa olla aika paljon erilaisia datapisteitä, joka pitäisi kirjata tai jonkun pitäisi tuottaa se data jokaiselle tehtävälle. Ja siinä niin kuin vakiointi tulee keskiöön, että jos on 15 materiaalia, niin ilman vakiointia työnjohtaja unohtaa helposti sieltä jotain. Silloin päädytään semmoisiin tilanteisiin, kun vaikka tuossa Leinin dippatyössä esiteltiin, että materiaalit tilataan 0-2 päivää etukäteen. Ja silloin me ei voida hallita sitä prosessia, vaan kaikki tapahtuu enemmän tai vähemmän niin kuin ad hocina. Ja nyt on niin kuin alkanut tulee semmoisia työkaluja, millä pystytään vakioimaan sekä työpaketteja, logistiikan prosesseja, erilaisia statuksia eri tehtäville. Ja tällä hetkellä tuntuu, että sen niin kuin opettelu ihan sillä tahti aikataulutasolla, työpakettitasolla on vielä niin keskeä, että sen takia niitä häiriöitä on kohtuu paljon. Yes. Kiitos Lauri. Tosiaan Lehtovaara Joonas, tuossa Olli hyvin tuossa alustuksessa mua esittelikin vähän, eli mä oon 2008 aloittanut tekemään väikkäriä tahtituotannosta ja muutama vuoden, 4-5 vuotta katselin sitä tutkijan näkökulmasta ja nyt sitten insinööreillä rakennuttamisen näkökulmasta viimeisen vajaan vuoden ajan. Ja kyllä on, niin kuin, mitä tuossa nostettiin esille, niin mun mielestä ihan niin kuin täysin oikeita asioita, oikeat ongelmia ollaan niin kuin lähdetty katsomaan, eli sen tahtisuunnittelun ne niin kuin perusasiat on mun mielestä niin kuin on sen kanssa ollaan aika pitkällä. Meillä on paljon työkaluja niihin ja se tahtisuunnitelman luominen on niin kuin aika hyvin käsissä ja sehän ei ehkä niin kuin se vaikein osa tässä olekaan, vaan enemmän kysymys on se, että miten sitten kun se suunnitelma saadaan, niin miten se sitten viedään käytäntöön, viedään niissä hankkeissa läpi, eli nimenomaan tämä tahtiohjaus, mihin paljon tässäkin niin kuin tänä vuonna keskityttiin ja just mun mielestä niin kuin erittäin hyviä aiheita ollaan tutkittu, ollaan tuotu esille diplomitöiden Jaakon työn kautta, eli tämä niin kuin päivittäisjohtaminen, aloitusedellytykset ja niihin liittyvä sitten tämä niin kuin digitalisaatio ja sen datan virtauksen ehkä niin kuin hyödyntäminen ja automatisointi. Eli varmaan niin kuin, tämä on niin kuin hyvä, erittäin hyvä niin kuin kysymys ja mielenkiintoinen haaste, että miten tämä niin kuin, toisaalta tahtituotanto ja sitten digitalisaatio, jotka niin kuin omasta näkökulmasta niin kuin monessa firmassa niin kuin niitä viedään hyvin aktiivisesti molempia edespäin, mutta sitten miten nämä niin kuin kaksi kehityspolkua saada niin kuin yhteenmään, niin se on ehkä se yksi niin kuin kysymys tai haastava asia, että just niin kuin Lauri kuvasi, että tämä niin kuin standardointi ja tämä, että meillä on pohjalla joku vaikka tahtituotannon prosessi, jota sitten pystytään niin kuin digitalisaatiolla automatisoimaan, pystytään sitä tietoa kerään automaattisesti, niin miten nämä kaksi, niin kuin, kaksi asiaa yhdistyy, niin on hyvin, niin kuin, siinä on niin kuin voittava kombo, mutta tavallaan siihen, että se vielä niin kuin yksittäisten hankkeiden lisäksi niin kuin vielä vaikka niin kuin organisaatiosta tai koko alan vietäisiin läpi, niin siinähän on tekemistä ja kyllä niin kuin yksi tähän niin kuin datan automatisaatioon ja sen, niin kuin sen tiedon täysimääräiseen hyödyntämiseen on just tämä, että me pystytään, niin kuin, pystytään luomaan sellainen pohjaprosessi sinne, jonka päälle sitä niin kuin tietoa luodaan, eli sitä jokaisessa hankkeessa tarvii sitä niin kuin vaikka data-arkkitehtuuria luoda nollasta sinne taustalle, niin ehkä tälleen niin kuin alustuksena niin nämä varmasti tässä niin kuin itsellä ainakin ollut työpöydällä ja ajatuksissa lähiaikoina. Eli siis Talo Antti Skanskalta ja ollut näissä tahtikuvioissa mukaan kanssa 2018 vuodesta alkaen ja jonkun verran nähnyt kehitys tässä digihommassakin ja
Ja tässä alun esityksessä kyllä pää heilu siihen tahtiin, että nyökkäilin koko ajan, että joo, osuu niin kuin just sinne nämä tutkimustulokset, mitä itsekin tuolla kentällä viimeksi eilen niin kuin pähkäilin. Ja just niin kuin nämä aloitusedellytykset ja häiriöt ja ylipäätään se visuaalinen tilannekuva, niin ne on niin kuin ne pääpointit, mitä mä itse halusin nähdä tuossa työkalukehityksessä entistä enemmän. Ja erityisesti se edellytysten varmistaminen on sellainen, että me tavallaan pystytään nyt se tie näkemään, me tehdään tuotantosuunnitelmat tolleen, että aikataulu voisi mennä, mutta sitten me ei olla niinku ihan varma, kuinka paljon meillä on esteet, kuinka hyvät nuotit meillä on niinku hallita niitä erinäköisiä edellytyksiä siinä. Ja kyllä mä nukkusin yöni rauhallisemmin, jos me ollaan tehty hyvä aikataulu, ja sitten me ollaan vielä katsottu sitä 3 kuukautta vaikka eteenpäin, että meillä on siellä niinku oikeasti vihreä valo joka lohkolla suunnittelusta aina sinne johonkin materiaalitoimituksiin lähtien. Mutta näinhän se ei ole, ja tuossa puhuttiin sitä, että se on pirun vaikea niitä edellytyksiä ensinnäkin hallita kootusti ja näyttää vielä ihmisille, ja että mikä se kokonaistilanne niin kuin on. Mutta meillä on hyviä esimerkkejä, iso sairaalahanke Hämeenlinnassakin, niin siellä on tehty jo visualisointeja just edellytysten suhteen, tahtiaikatauluja. Ja siellä jo todettiin heti alkuun, että ei tässä ole mitään mahdollisuutta ruveta näitä niin kuin Exceleitä, että jokainen tavallaan tekee, vaan se pitää kokonaiskuvalla koko ajan näkyvissä. Et se oli niinku hyvää tutkimusta, ja sitten toi häiriömaailma on kans sellainen, vaikka se on vähän peruutuspeiliä kattomista, ja silloin on epäonnistuttu tavallaan jo edellytyksissä, kun siitä on tullut se häiriö. Mutta niitäkin edelleen, se ei vaan, että niitä kerätään, vaan myös pitää niinku pystyä tutkimaan sitä dataa ja tehdä sit ohjaustoimenpiteet sen perusteella. Meillä on monta työmaat, missä mä oon sanonut, että minkä takia te olette nyt jäänyt. No milloin mikäkin se niinku on selitys kyllä, mutta ei tiedetä sitten mitä tehdään niin kuin ohjaustoimenpiteet. Jos ei ne johda mihinkään käytäntöön, niin sitten se on aika turha kerätä sitä dataa. Ja sen takia niin kuin siihen haluaa myös parempia työkaluja. Ja se, mikä tässä nostettiin kanssa, niin kyllä tämä työtä vaatii, ei sitten mihinkään pääsee, että ei tämä automatiikka ihan hetkessä tule. Se pitää se systeemi rakentaa joka projektilla ja olla hyvä metodi siihen edellytysten varmistamiseen, otetaanko urakoitsijoita mukaan, suunnittelijoita mukaan ja niin poispäin. Ja sama noin häiriöiden hallinta, eli miten niitä kirjataan, ratkotaan ja niin poispäin. Eli tosi paljon hyvää tutkimustyötä tässä nyt ollut. Mikä, kuuluuko tämä nyt? Okei. Mikä mua on aina hämännyt, että silloin kun Jenkkeihin lähti viemään pakka-aikaavio maailmaan, ne sanoi, että meitä ei tämä suunnittelu kiinnosta pätkääkään, mutta meitä kiinnostaa tämä ohjaus. Ja ne lähti huonoilla aikatauluilla tekemään hirveän tarkkaa ohjausta, ja sitten se data saatiin aina talteen, ja siellä oli ihmisiä, jotka olivat kiinnostuneita datankeruusta ja data-analyysistä ja muusta tämmöistä, mutta sen sopimustekniikan takia ne ei voinut muuttaa suunnitelmaa, eli todella huonoja paikka-aikaavioita valvottiin tosi tarkasti. ja päästiin, minkä takia meillä Suomessa on jotenkin tämä, että tuntuu siltä, että ihmiset ajattelee, että se on kerran suunniteltu, niin sitten se itsestään toteutuu, mutta sitten meillä sillä ohjaukseen ei riitä paukut eikä kiinnostus. Onko meillä semmoinen näkemys, että suunnitelma on kuitenkin tehty jotakin muuta henkilöä varten kuin työn tekemistä varten, että se näytetään sinne tilaajalle hyvä aikataulu ja sitten toteutetaan jotenkin toisella tavalla. Mitä mieltä olette? Toi on sillä, että tavallaan niin kuin huvittavaa ja hauskaa, jos meillä olisi suunnitelma, joka toteutuu ihan täysin, niin Suomessa hyvin helposti ajatellaan, että nyt oli hyvä suunnitelma, mutta sehän tarkoittaa, että meillä pitää olla silloin niin paljon puskureita, että kukaan ei ole kipeänä ikinä tai se ei vaikuta meidän tuotantoon. Kenenkään tuotantotehot ei tipu ikinä yhtään. Eli se tarkoittaa, että meillä on tehottomat työntekijät, tehoton logistiikka, tehoton tahti, aikataulu ja virtaustehokkuus. Ja mä en tiedä, tuleeko se tuolta sopimusmaailmasta, mutta se mitä on tosiaan huomattu, niin tahti ja aikataulujen myötä nimenomaan se jokaisen tahdin palaveri, eteenpäin katsominen, mitä tehdään ensi viikolla, sitä seuraavalla viikolla, töihin sitoutuminen, vanhojen töiden kuittaus, aikataulumuokkaukset, niin sehän on se niin kuin duuni, että tahtiaikataulun suunnittelu on loppupeleissä pelkästään matematiikkaa ja kohtuu simppeli homma, niin toi on varmasti se, mitä meidän pitää ottaa mallia Jenkeistä, että yhteensovitusta ja jatkuvia muutoksia, mutta hallitusti, niin meidän työmaille.
Ennen kuin Joonaksen näitä on puhua, niin mä viittaan tuohon eiliseen, kun puhuttiin meidän mittaustuloksista, aikataulut toteutuu 98% meidän aikataulusta valmistuu aikataulussa, mikä on maailmassa niin loistava tulos. Niin tämähän voi liittyä just siihen, että meillä on puskuri ja puskuri päällä aikataulussa sisällä. Ja se alkuperäinen aikatauluteoria, miten Kankainen ja Kiiras sitä aina opetti, niin siellä on korostettiin sitä, että tehtävien välillä täytyy olla se 2 tai 3 viikon aloitusväli, jotta vahingossakaan ne ei niinkö törmää keskenään siellä työmaalla ne tekijät. Ehkä se suomalaiseen psyykkeeseen hyvin sopii tämmöinen ajattelu, että pidetään kaikki mahdollisimman kaukana. Ja mitäs mieltä olet, Joonas? Joo, no tuli heti mieleen, että ehkä tässä niinku voisi pitää, tai itse halusin pitää mielessä se niinku pidemmän yli niinku hankkeiden, yksittäisen hankkeen tapahtuvan niinku kehityksen. Että se helposti niinku, sekä rakentamisessa että niinku muussakin se ihmisluonne on ehkä vähän helposti sellainen, että ajatellaan, että jos me käytetään nyt ihan hirveästi aikaa ja resursseja tähän valmisteluun, niin silloinhan ne hommat on ratkaistu ja meidän tarvitsisi sitten enää niihin niinku myöhemmässä vaiheessa palata, vaikka se asia on niinku oikeasti täysin päinvastoin, että jos me suunnitellaan vaikka tahtiaikataulun päivän tarkkuudella, me löydetään paljon asioita sieltä, mitä pitää vielä miettiä tarkemmin, ja sitten sillä tuotannon aikaa, jos me sitä hanketta ohjataan päivän tarkkuudella, niin tämän ongelmia ratkaisee, tai siis, niin kun, siis niitä ilmenee tosi paljon sieltä koko ajan, jolloin sitä kontrollin tarve oikeastaan niin kasvaa eikä vähene siinä, ja ehkä siinä helposti on huomannut, että käy se, että jos me ollaan tosi paljon resursseja käytetty suunnitteluun, niin sitten tulee vähän sellainen niin kun nuupahdus siinä, että pitääkö me nyt vielä ohjatakin tätä niin kun tosi tarkasti. Et ehkä enemmän pitäisi miettiä, niin kun, itse haluaisin miettiä niin päin, että me siinä yhdessä tai muutamassa ekassa hankkeessa suunnitellaan, valmistellaan ja ohjataan tosi tarkasti sitä, jolloin niitä ongelmia ratkeaa, että me pystytään sitten seuraavissa hankkeissa ehkä käyttämään vähemmän aikaa siihen. Eli ehkä tämän, niin kun, tämän ymmärtäminen, että se niin kun, yhden ekan hankkeen sisällä tapahtuva niin kun se kehitys niin maksaa itsensä takaisin ehkä vasta niin kun muutaman hankkeen jälkeen. Jos siihen pystyisi laittamaan resursseja ja aikaa, niin se olisi ehkä yksi ratkaisu, mitä tästä voisi päästä eteenpäin. Joo, tuohon Ollin kysymykseen, että kelle niitä aikatauluja tehdään, niin se on kyllä, se aina vähän vaihtelee, että kuinka paljon sit panosta halutaan laittaa siihen aikatauluun. Ja se näkyy sitten myös siinä, kun puhuttiin siinä alussa myös siitä, että halutaanko muokata aikataulua sitten, kun on jääty siitä, niin tehdäänkö nyt uusi aikataulu sitten. Ja mulla on aina ollut vähän se nyrkkisääntö siinä, että jos me ollaan oikeasti istuttu monen ihmisen kanssa, ja meillä on paljon osaamista siitä, ja käyty läpi ne tilat, käytetty tietomalleja ja katsottu kaikki detaljit läpi, että tämä on itse asiassa tehtävissä, tämä on vain resurssikysymys, niin me ensimmäiseksi lähdetään sitä aikataulun muokkaa, vaan meidän pitää sitten niin kuin pyrkiä ottaa se kiinni. Mutta jos se on tehty niin kuin viikossa nopea värkkäys, niin se on ihan selvää, että sitten sit halutaan niin kuin seuraava viikolla jo niin kuin siirtää eteenpäin. Että se on kaikki siitä niin kuin inputista kiinni, kuinka paljon siihen pystytään niin kuin laittaa paukkuja ja sitä kautta niin kuin varmistetaan se toteutuskelpoisuus ja silleen me niin kuin halutaan näitä asioita tehdä. Että. Yes. Ja tuohon palataan tosiaan ensi vuoden hankkeessa jo, että missä olosuhteessa aikataulua päivitetään ja missä olosuhteessa pidetään ennallaan. Mutta jos Lauri nosti esille sen, että meillä on valtava määrä enemmän tietoa, että meillä oli haastavaa saada silloin Vinovio-maailmassakin tarkkaa dataa 2000-luvun alkupuolella, kun mestat oli kokonaisia kerroksia ja prosessit oli kaukana toisistaan, jolloin sillä ei paljon tapahtunut viikossa, mutta nyt kun datapisteitä on hirveä määrä ja kaikkia pitäisi tarkasti valvoa, niin jotenkin ohjauksen määräys, merkitys korostuu, niin onko käsin syöttö niin se keino, millä me saadaan tämä, vai keksitäänkö siihen jotain apuvälineitä, millä saataisiin automatisoitua? Kyllä mä uskon, että käsin syöttö ainakin sillä, että mitä minä aion tehdä ensi viikolla, niin tulee olemaan pitkään ja varmasti on hyväkin, että jengi jotenkin niin sitoutuu siihen omaan työhönsä, mutta se mitä varmasti tulee tässä niin lähivuosina on tavallaan se, että ei kuittailla, että tilasin materiaalit, vaan silloin kun tilaa materiaalit, niin se kuittaantuu järjestelmään ja sitä kautta pystytään havainnoimaan häiriöitä. Tai kun suunnitelmia pankitetaan tai jossain kohtaa ehkä tulee relevantiksi, että kun jonkun valttikortti poistuu joltain alueelta tai sensori toteaa, että täällä ei enää ole ihmisiä, niin hyödynnetään tuota tietoa aikataulun kuittauksiin. Tai sitten ihan vaan, kun laatutarkastus on tehty, niin todetaan työ valmiiksi, eli ei kuitata sekä työtä valmiiksi että laatutarkastusta tehdyksi.
Joo, kyllä mun mielestä niin kuin, just näin, että varmaan sellaiseen niin kuin täysin automatisoituun tilanteeseen ei niin kuin lähiaikoina päästä, vaikka eikä välttämättä niin kuin halutakaan pyrkiä. Yksi niin kuin esimerkki, mikä tästä niin kuin aikataulun laadinnasta on hyväksytänyt mieleen, on tutustunut tällaiseen yhteen niin kuin jenkki-aikataulutussoftaan, joka idea on se, että he niin kuin tekoälyn avulla luo täysin automatisoidusti niin kuin optimoidun aikataulun hankkeelle. Ja se on niin kuin, paperilla kaikki on tosi innostuneita, ollut innostuneita tästä softasta, mutta se ongelma on se, että kun se tuodaan, läväytetään vastavalmistajalle aikataulu, niin kukaan ei ymmärrä, mitä siinä tapahtuu, ja ne ei ole ymmärtänyt sitä logiikkaa siinä taustalla, niin ne ei halua ottaa sitä käyttöön. Eli tämän manuaalisen työn varmasti se yksi tosi niin kuin, iso hyöty on se, että me sitoutetaan ihmiset siihen, me laitetaan ihmiset miettimään se prosessi läpi, niin kuin tuossa oliko Olli mainitsi aikaisemmin niin kuin tästä, Antti mainitsi tästä niin kuin työn suunnittelusta, että yksihän niin kuin hyvä puoli siinä on se, että siinä oikeasti pakotetaan ihmiset miettimään se homma läpi ja silloin niin kuin ymmärretään, että miten se prosessi viedään yhdessä läpi. Mutta sitten toisena näkökulmana tämä, niin kuin, tämä mitä tässäkin tuli, mun mielestä näissä diplomitöissä tuli hyvin esille tuloksista, että kun sitä tietoa, dataa alkaa olemaan niin paljon, se kerääminen on tosi raskasta, yleensä se manuaalinen syöttö, se vie tosi paljon aikaa ja se data ei välttämättä yleensä ole hirveän hyvä laatusta, jos se on tehty kiireessä. Niin se, että me analysoidaan tällaista niin kuin, ei niin hyvää dataa, hirveät ajat ja käytetään siihen hirveästi, niin kuin, hirveästi työtä ja siltikään ei saada sitä kaikkia käytyä läpi, niin kyllä mä näen, että tällaisessa niin kuin, automatisoidussa datan keräämisessä ja sitten jossain niin kuin, jonkinlaisuudessa niin kuin pureksimisessa, niin varmasti niin kuin näistä automatisaatioista tulee olemaan tosi paljon hyötyä. Okei, Laurilta nopea kommentti. Joo, nopea kommentti. Unohtui tuossa äsken sanoa, niin toi, mun mielestä toi autonomisuus ja sen niin kuin termin hyödyntäminen tuossa datankeruussa olisi ehkä se, mihin pitäisi pyrkiä, että tunnistetaan semmoiset tehtävät, joita me tehdään ja joista työjohtaja itse hyötyy ja hyödynnetään sitä niin kuin tiedonkeruupisteenä eikä niinkään lähestytä niin kuin datankeruuta raportointimielessä. Joo, siis tavoitehan olisi se, että me saataisiin mahdollisimman paljon niin kuin automaattisesti tietoa, mutta kun on paljon asioita, mitkä ei toimi nyt manuaalisestikaan, niin se on vaikea lähteä niin kuin miettimään sitä automatiikkaa siihen, mutta se vaatii kaikki niin kuin tätä prosessi- ja systeemin parantamista, että me saadaan niin kuin toimivat niin kuin menettelyt tuonne työmaalle ja sitä kautta niin kuin sitä tiedon laatua paremmaksi, että se olisi niin kuin sellaista, että sitä voidaan sitten mitata ja hyödyntää ja automatisoida jatkossa, että mutta se on, siinä on vielä jonkun verran matkaa kuljettaminen, että me saadaan kaikki automaattisesti sinne. Ja ihan mielenkiintoisia on nähty tietysti noin 360 kuvaukset, että saadaan niin kuin valvontatietoa tällaista niin kuin jossain vaiheessa. Niin sehän on, se on jo pirun paljon eteenpäin sitten sitä tiedon syöttämistä. Kyllä, mutta siinäkin ihminen sitten joutuu katsomaan sitä videota, jos me ei saa siihen automatiikkaa. Että tässä on yksi haaste se, että Lauri visio on hieno systeemi, mutta silloin se poikkeamajärjestelmä pitäisi puhua sen aikataulun järjestelmän kanssa ja sensorijärjestelmän pitäisi puhua muiden järjestelmien kanssa. Ja en mä tiedä, ootteko te firmat vaatinut esimerkiksi Tokomania tai Fira SideDrivea tai muita näitä toimijoita, jotka tuottaa näitä järjestelmiä, että teidän täytyy tehdä yhteistyötä. Kun mä tiedän, että softafirmat ei tee yhteistyötä, jos joku ei maksa yhteistyön tekemisestä. Miten me saataisiin softafirmat tekemään yhteistyötä, että tämmöinen järjestelmä voisi joskus tulla loppukäyttäjälle? Tarvitaanko tämmöinen Platform of Trust-tyyppinen tulkki vai pystyykö softafirmat oikeasti ottaa itseään diskasta kiinni? Se on hyvä kysymys ja noita aina nostetaan esiin, mutta sitten tuntuu just näin, että kaikki haluaa olla kaikkien alojen niin asiantuntijoita, niin olkoon laatu tai työturvallisuus tai mikä vaan, mutta mut niin sitten se vaan näkyy siinä, että kaikki on vähän keskinkertaista ja jopa alle. Et sen takia me ollaan niinku hyväksytty tavallaan se maailma myös, että toiset tekee niinku viimeisen päälle tietomalliratkaisuja, toiset keskittyy aikatauluun ja toiset sitten laatuun. Ja olisi hemmetin hienoa, jos ne niinku keskustelisi keskenään. Mutta näin se vaan menee liike-elämässä, halutaan niinku mahdollisimman paljon niinku haalia yrityksissä niinku alle. Joo, kyllä niinku itse ainakin, ja kyllä meillä niin kuin aina se, kun niin kuin näitä teknologioita otetaan käyttöön, niin se kysymys on se, että miten nämä rajapinnat toimii ja miten nämä keskustelee keskenään. Mun mielestä tuossa, niin kuin, mitä Antti toi esityksessä hyvin esille, että tällainen niin kuin, ehkä siihen ei tarvitse päästä, että meillä on joku niin kuin, sellainen systeemi, että kaikki puhuu niin kuin täysin samaa kieltä, vaan enemmän se, että meillä on, että ne systeemit pystyy sitten keskustelemaan keskenään ja siellä on joku tulkki välissä, niin ehkä se on sellainen niin kuin realistinen niin kuin näinkin lyhyen aikavälin ratkaisu, että voi olla eri standardeja, voi olla eri systeemejä, mutta se, että siellä on joku, joka sitten niin kuin kääntää sen tiedon toiselle puolelle, sitten vielä loppukäyttäjälle kääntää yhdellä tavalla sen tiedon ja datan, niin ehkä se voisi olla sellainen niin kuin
ratkaisu, mihin voitaisiin aika nopeasti päästä? Joo, vaikea kysymys. Onko sitä päällä vielä? Siinä on punainen valo nyt tässä. Kuuluuko nyt? Jep. Vaikea kysymys sikäli, että tässä on ollut niin paljon hommaa meidän omassa päässä, että aika mennyt sen kehittämiseen ja siivoamiseen, mutta en oikein usko, että varsinkaan kilpailevat teknologiat, niin heidän pitäisi niin kuin kauhean avoimesti jakaa omia prosesseja, vaan kyse on enemmän siitä, että siinä rajapinnassa niin tiedon pitäisi jossain määrin olla samassa muodossa. Ja mä oon tuosta potista esimerkiksi käyttänyt sellaista vertausta, että se on sähköverkko ja toisessa päässä on sukoliittymät ja jokainen kone toimii siitä eteenpäin sitten ihan omalla tavallaan, mutta kunhan se rajapinta, josta sähköä tulee, niin on vakioitu, niin silloin asiat yleensä toimii. Se on jotenkin kuitenkin alkeellista tällä hetkellä, että jos katsotaan meidän tekkareita, jotka väittää diplomityötä ja sitten ne joutuu yhdestä järjestöstä tulostaa Exceliä ja toisesta tulostaa Exceliä ja sitten sama tehtävä on eri nimellä niin eri paikoissa ja paikkajako on ihan eri, että meillä ei ole mitään niin sellaista masteria, mistä kaikki kävisi hakemassa, että mitä meidän tehtävät on ja mitä meidän tahtialueet on. Ja jos meillä olisi joku tämmöinen masteri, että kaikki puhuisivat samoista asioista samalla nimellä, niin silloin varmaan tietojen linkittäminenkin olisi jotenkin helpompaa, mutta miten teillä ihmiset, jotka käyttää Concredia, niin laittaako ne sinne täsmälleen samat tehtävänimet kuin mitä on teidän tahtiaikataulussa? No meillä ainakin on sitten Concredin kanssa ollut puhetta, että mitä jos vaikka laatumatriisi olisi niin, että se olisi työpaketeittain se rakenne ja vakioidaan, että mitä asioita työpaketilta tarkastetaan, mutta ei ole viety eteenpäin, ei ole nähty, että siitä saataisiin niin hirveitä hyötyä vielä tässä kohtaa, että sitten yksittäisen työmailla niin on tehty käsin se sama rakenne, jotta ihmiset ymmärtää, että kun puhutaan tästä työpaketista, niin kyse on näistä tarkastuksista ja sitä kautta niin kuin harmonisoitu projektin rakennetta. Mutta ehkä niin kuin se, missä on eniten menty eteenpäin, tuo logistiikkapuoli just, että viedään sinne tahtiaikataulutieto, se mitä tässä tulikin jo aikaisemmin, että logistiikka tarvii mitä, kuinka paljon ja mihin. Niin tavallaan kaikki nuo tiedot on olemassa siinä tahtiaikataulussa ja tavallaan niin kuin siinä mielessä tahtiaikataulu on masteri logistiikalle ja logistiikka taas ohjaa, mitä töitä voidaan tehdä, niin pitkä vastaus, mutta apirajapintojen kautta niin hyvillä tietorakenteilla niin kyllä alkaa tulee. Miten te, ehkä mä heitän tälleen vastakysymyksen pääurakoitsijoille tai pääurakoitsijan edustajille, että miten te näette tänne, että jos te viette niin kuin digitalisoituu tahtituotantoa eteenpäin, niin näettekö te, että tämä tietorakenteen standardointi, onko se niin kuin, että miten se järjestelmissä se tieto on, vaikka työpaketit on saman nimisiä, niin onko se teidän niin kuin pääurakoitsijan kehityksen vastuulla, vai onko se toimittajan kehityksen vastuulla, vai onko se niin kuin esimerkiksi yhteistyössä joku vaikka tällaisen tutkimuskonsortion kautta? Kai siinä on ihan syytä niin kuin yhteistyössäkin miettiä mahdollisimman pitkälle niitä, mutta eiköhän jokaisessa firmassa tule aina vähän niin kuin omia tarpeita ja niin kauan kuin niistä saadaan dataa jollain fiksulla tavalla ulos niistä ohjelmista, niin pystytään pyöräyttämään nykypäivän aika helpostikin sitten omia tarpeisia sitä ja toi Concrete niin meilläkin, niin totta kai niin kuin se aluejako ja tällaiset mätsää siellä ja laatumatriisit siihen tahtiin. Mutta siinä on niin kuin heti se linkki, niin kuin ne ei toimi täydellisesti, koska aikataulu on muualla ja laatu, mikä on tosi iso, tärkeä osa tahtia, että tehdään se luovutustsekki siinä ja varmistetaan, että seuraavalla on niin kuin mukava aloittaa työt, niin se on silleen niin kuin harmilleen linkin puute jo niin kuin esimerkkinä. Joo, voisin ehkä tuosta ottaa vielä kopin, että yksi ja tässäkin näissäkin tutkimuksissa tuli niin kuin esille, niin se tahtiohjauksen yksi niin kuin haaste on se, että ei ole niin kuin ei ole rohkeutta tai ei ole resursseja tai ei ole jotain muuta, tai jotain puuttuu siitä, että niin kuin päivitettäisiin sitä aikataulua. Se on helposti se, just niin kuin Anttikin sanoi, että sitten pyritään vaan niin kuin raasti vaan ottaa se aikataulu kiinni sen sijaan, että sitä niin kuin, totta kai joskus se aikataulun kiinni ottaminen on järkevää, mutta joskus myös, jos meillä on ollut vaikka väärät oletukset, niin se olisi järkevämpää muokata sitä aikataulua. Niin ehkä se yksi selkeä niin kuin estehän tässä niin kuin aikataulun muokkaamisessa on se, että meillä on hyvin kankeat järjestelmät, jotka niin kuin ei mahdollista sitä. Että jos meillä on ihan lähtien siitä, mitä ensimmäisessä tahtihankkeessa oli, että meillä on Exceli, jolla työmaa-insinööri
insinöörillä menee 2 päivää, että saa päivitettyä sen ja tulostettua sen työmaalle, niin eihän sellaisia, että jos meillä on päivän tahtiaika, niin se, että sun menee 2 päivää päivittää se aikataulu, niin eihän sitä ole mitään järkeä niin kuin päivittää, koska se ei ole koskaan ajassa. Ja sitten just tämä, että jos meillä on just tietoa pitää niin kuin monta päivää manuaalisesti hakea erilaisista systeemistä, me saadaan tilannekuva, että missä oli laatuongelmia ja miten se vaikutti aikatauluun ja miten me se päivitetään, niin se edelleen nostaa sitä kynnystä niin kuin pitää sitä aikataulua aikataulu päivitettynä. Tietysti siellä voi olla muitakin esteitä, mutta varmasti tämä, jos näitä teknologian niin kuin, näitä rajapintoja saatais madallettua, niin varmasti se edesauttaa sitä tehokasta tahtiohjausta. Joo, ja tuosta vielä, niin kuin, että pitäisikö jakaa niin kuin, tavallaan toimintamalleja päättää yhdessä, niin substanssitasolla ei missään nimessä. Silloin meillä ei tule mitään innovaatioita, jos kaikki kehittää yhden mallin ja menee sillä. Mutta puhun siis niinku työpaketti, mitä materiaaleja työpaketti tarvii. Et tavallaan ideaalitilannehan on se, että työpaketit kehittyy jatkuvasti, sitä pilkotaan jatkuvasti lisää, jotta virtaustehokkuus ja resurssitehokkuus paranee. Mutta sillä tasolla, että mitä tarkoittaa työpaketti niinku tietorakenteena, mitä tarkoittaa vaunu, mitä tarkoittaa tahtiaika, mitä tarkoittaa tahtialue, mitä tarkoittaa toimituserä ja käyttökohde, niin valmistavassa teollisuudessa noin on vakioitu, me voitaisiin ottaa sieltä ihan hyvin mallia. Okei, Janilla on kysymys tai kommentti. Huomenta kaikille. Janne Elvis Kanskalta kanssa. Minulla on panelisteille, itse asiassa professorille kysymys, että tähän tahtituotantoon, että onko tämä tahtiteoria tarpeeksi kypsä, että pystytään digitaalisia työkaluja jo nyt luomaan? Kyllähän lisää tutkimusta tulee jatkuvasti, että se menee koko ajan eteenpäin, ymmärretään lisää. Kyllä ehkä nuo perusasiat kuitenkin on siinä mielessä selvää, että päästäisiin ensimmäiset askeleet ottaa ja sitten pystytään modaamaan myöhemmin. Mutta erityisesti tuo ohjaus, niin mun mielestä mikään malli ei ole vielä riittävän kypsä sen automatisoimiseen. Mutta siellä visuaalisen johtamisen merkitys korostuu ja sitten pitäisi päättää se, että kuinka paljon ja missä tilanteessa tahtiaikataulua päivitetään. Ja tarkentaa ehkä sitä, meillä on se 3-tason malli, meillä on makronormi ja mikrotaso tahti, mutta niitä ei ole riittävän hyvin määritelty, että miten ne oikeasti suhtautuu toisensa ja mitä näytetään minnekin ja mikä on sopimusdokumentti ja niin edelleen, että siihen tarvittaisiin vähän täsmennystä. Joo, Sabine Hiilosta, PEAP Oy. Panelisteille kysymys, kun olette noissa tahtihankkeissa ollut, niin kuinka hyvin teidän näkemyksen mukaan ne tekijät tietää, että miksi sitä dataa kerätään? Et onko se niin kuin, että joku johtaja jossain haluaa jotain raportteja vai ymmärtääkö ne, että sitä kerättäisiin siksi, että he voisivat itse hyödyntää sitä siinä hankkeessa ja siinä valvonnassa? No, tuntuu, että silloin kun siihen aikatauluun oikeasti sitouduttu ja ymmärretty, että mitä tässä ollaan tekemässä, niin työmaalla ei välttämättä edes huomata, että dataa kerätään, koska se liittyy niin vahvasti siihen niin kuin yhteiseen tekemiseen ja toimintamalliin. Mutta silloin, kun toimintamalli ei ymmärretä, niin silloin se tuntuu raportoinnilta, se aikataulun päivittäminen ja ylläpitäminen, jolloin myöskin palautetaan sen mukaista. Joo, kyllä toi on, niin kuin, mun mielestä tässä oli hyvä tuossa yhdessä diplomityössä oli just tämä niin kuin esimerkki, että oli niin kuin keskitettyä tai hajautettua niin kuin datan keruuta, ja kyllä mä niin kuin ehdottomasti näen, että siellä pitää olla se niin kuin ymmärrysmotivaatio taustalla, koska tällä hetkellä se datan keruu on työlästä, se vie aikaa, se, että kyllä mä näen, että siitä, niin kuin, se ei pitäisi olla vaan sitä, että sitä tuotetaan jollekin, vaan siinä pitäisi olla myös, niin kuin, sitten pitäisi tulla myös itselle sitä ymmärrystä, itselle niin kuin ajatusta siihen, että miksi tätä kerätään. Että tietysti parhaimmissa tilanteissa olisi se, että se palvelisi molempiin suuntaan, että tuottaisi tietoa ymmärrystä sille työntekijälle, mutta myös sitten sille koko prosessille ja hankkeelle. Ja yksi itse asiassa, mitä piti kysyäkin tuosta ehkä niin kuin pohdittavaksi, mikä oli tässä esityksessä, kun sanottiin, että muistakin, oliko ollut Oton dipassa, mutta puhuttiin sitä, että tilannekuva oli parempi silloin, kun dataa kerättiin keskitetysti, mutta ehkä tuli mieleen, että oliko tämä tilannekuva parempi nimenomaan pääurakoitsijan näkökulmasta vai sitten tämän työntekijän näkökulmasta, että sekin on, että kenen tilannekuva parani, niin ehkä yksi kysymys siitä, että kuka sitä dataa kerää. Joo, siinä on ehkä se, että jos joku on koulutettu dataa kerää ja se käyttää 9% ajasta siihen, että se syöt, niin silloinhan se tietysti on parempi. Ja visuaalinen johtaminen on se, millä se saa sinne työntekijälle. Että se oli tavallaan
jos olisi ollut aikaa, niin tavallaan viimeinen teema, mitä olisi haluttu käsitellä, että millä tavalla, ehkä Antti voi ottaa tähän jo kantaa, että millä tavalla tavallaan johdon näkemykset ja työntekijän näkemykset eroavat toisille, mitä tietoa se työntekijälle pitäisi tuottaa? Toi on hyvä kysymys, ja sitä me ollaan tutkittu Skanskallakin aika paljon, että kyselty ihan työntekijöitä mobiililaitteiden kautta, että minkälaisia, niin kuin, mitä te haluaisitte niin kuin nähdä näistä. Ja se on ollut pitkälti se, että olisi kiva nähdä suunnitelma, mutta sitten niille pitää vähän heitellä niin kuin palloa, että miten te näkisitte niin kuin huomiset työt, voisitte kuitata seuraavaa, ja näette, onko se edelleen kuitannut niin kuin mestan valmiiksi, ja voitte potkia tarvittaessa siellä niin kuin työntekijätkin toisianne vähän, että tietäisi, mikä se niin kuin järjestys siellä on. Ja kyllä siinä niin kuin eri tasoja on joka tapauksessa siinä, mitä tietoa kukakin kaipaa, mutta on se niin kuin nähty, että tuolla urakoitsijapuolikin silloin, kun kohde menee nyt kohtalaisesti ja se aikataulussa, niin kyllä ne kaikki saa siitä niin kuin irti, kun valvotaan ja puhutaan seuraavan viikon tehtävistä ja tsekataan, että meillä on niin kuin baana auki siellä niin sanotusti, niin ei mun mielestä siinä hirveästi joutunut enää niin kuin neuvottelemaan, että minkä takia täällä niin kuin näitä valvontatietoja kerätään tai jotain muuta, mutta aina siellä on niin kuin enemmän sitä, mitä tässä on tänään puhuttu, edellytykset ja häiriöt ja muut, että niistäkin voisi oppia. Ja sitten, jos urakoitsijat otetaan mukaan, pystytään filtteröimään vaikka urakoitsijan suorituskykyä. Ja voidaanko auttaa heitä jotenkin, ja onko se heidän viivästymiin taas joku muu. Kun kysytään se 5 kertaa miksi, niin päästään yleensä jännän äärelle. Niin. Okei, meillä alkaa loppua aika kesken. Mä loppuun haluan vielä, tuo aikataulun päivittäminen on tuskallista, niin yksi esimerkki meidän Hukka LVI ja sähkötöissä hankkeessa, missä korona oli aiheuttanut viiveitä. Aikataulua ei uskallettu lähettää se tilaajalle, kun pelättiin pyytää lisäaikaa, niin se oli 7 viikkoa oli käytetty aikataulupäivitykseen. Ja kukaan urakoitsija ja kukaan asentaja ei tiennyt, mitkä on heidän sakolliset välitavoitteet ja mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Niillä asentajilla ne pystyivät käyttämään 10% ajasta asennustyöhön ja 20% ajasta ne yhteensovitti ja sääti aikatauluja muiden asentajien kanssa, koska aikataulupäivitys oli vaiheessa. Ja nykyinen aikataulu näytti vaan, että me ollaan 8 viikkoa myöhässä. Joku joustavampi systeemi tarvitaan. Mutta kiitoksia panelisteille. Kiitoksia. Kiitos.